Kuten monesti on tullut sanottua, meikäläinen ja Avokki ollaan manga- ja anime-innokkaita, että on sitä tullut kerättyä jonkinmoinen määrä manga-pokkaria tänne kirjahyllyyn. Itse asiassa meikäläisen manga-keräily alkoi tästä sarjasta, One Piece. Moni saattaa tämän kyllä ehkä tuntekin ainakin jollain tasolla, en tiedä seuraako sillä aktiivisesti, mutta jos yhtään tunnette, niin tietty kyllä mistä on kyse. Ja itse asiassa mä aloitin tämän kesken kaiken. Ja nämä kaksi, 3839, mä ostin samoihin ja mä ostin sille kertaa, kun oli rippileiri. Mietin just, että mitä luettavaa sitä ottaa rippileirille mukaan. Ja ajattelin, että ostaa kaupassa ihan huvikseni noita. Ja täytyy sanoa, että kyllä se oli ehdottomasti hyvä ostos. Ja niin, One Piece-sarja on tällä hetkellä mulle yksi tärkeimmistä. Se on niinku mun manga ja anime niinku tien suunnannäyttäjänä. Joo, sit on Attack on Titan tällä alkupäästä alkaen. Anime on ainakin helvetin paljon suosiota saanut. En tiedä, tietääkö monikaan sitä, mutta suosittelen ainakin katsoa sen anime, jos ette jaksa mangaa ruveta lukemaan. Ja sitten taas seuraavana Black Lagoon. Se on niinku just semmoista gangsteritoimintaa. Ja mikä sen hienompaa kuin, että toisessa pääroolissa on tämmönen pyssyjä heilutteleva hyvännäköinen nainen. Että ehdottomasti jos yhtään kiinnostaa, niin suosittelen katsomaan. Anime en ole hirveästi vilkuillut, mutta ainakin toi mangana on erittäin hyvä. Chrono Crusade, en ole koskaan lukenut, se on Avokin juttu, en tiedä yhtään siitä mitään. Doubt, se on semmonen vähän niinku Saha-leffojen tyylinen mangasarja. Just semmonen murhaaja on kidnappannut tyyppejä ja näiden pitää selviytyä bla bla bla. Darren Shan, itse asiassa jostain, mä en edes tiennyt, että tää on joku joku huippusuosittu kauhufantasiasarja. Niin se alko ilmestyä mangana tossa jonkin aikaa takaperin ja me hankin sen ja täytyy sanoa, että kyllä se on helvetisti paljon parempi. En kerro siitä paljon mitään, koska haluan, että jos teitä yhtään kiinnostaa, niin luette joko sen itse sen sarjan tai sitten nämä mangat. Dragon Ball, varmasti monien tuttu. Puuttuu vielä muutama. Näitä tuli itse asiassa ostettua aika kovalla tahdella, koska Sumassa on nämä kaikki myynnissä ja hinta niille on jotain 3,50 per kirja. Et näitä tuli yhdessä vaiheessa ostettua ihan 10 per niinku reissu. Laskikaa siitä nyt 3,50, niin 35 euroa siinä menee niin reilusti. Et tosiaan muutama niitä enää puuttuu. Dream Kids, nekin on mä oon nää lukenut, mutta nekin on Avokkini alun perin. Emma, en tiedä siitä mitään, Avokki hankki. Fruits Basketit, ehdottomasti hyvä sarja, vaikka noikin on Avokkini. Ehdottomasti hyvä niinku sellai, miten mä nyt sanoisin, no rakkaussarja, sanotaan näin. Se on loistava huttuu. Riki, no se on vähän niinku toi Hopeanuolen edeltävä kirja, vaikka se tuli myöhemmin kuin Hopeanuoli. Ja Hopeanuoli sen, moni varmaan tuntee sen enemmän sit animeista, joka tuli reilusti ennen näitä mangoja tänne Suomeen. Ja se duppaus on, no ei ihan, onhan Agapio Racing Teaminkin toi dupannut Hopeanuolta, mutta ei se ollut se, mikä yleisesti tunnetaan. Se duppaustiimi, joka yleisesti tunnetaan Hopeanuolen duppaajana, niin se ei ole Agapio. Ja Shin Gaidenit, no ne tuli kans tässä vähän jonkin aikaa takaperin. Nekin on vähän niinku sitten toi Hopeanuolen jatkoa siitä, että mitä tapahtui sen jälkeen, kun ne oli voittanut sen Akakaputo-karhun. Inuyashat, joo, sekin on ihan mielenkiintoinen sarja, mutta siitä puuttuu melkoisesti osia ja ne on Avokini hankkinut. Viime Desukonista, mistä mulla on se videokin, niin sieltä tuli hankittu tämä Kingdom Hearts 2 liittyvä manga. Vaikka siellä olisi ollut ykkönenkin, ja mun piti alun perin hankkia se ykkösen. Mutta sitten kun mä en tajunnut katsoa tarkkaan, niin tuli hankittu tämä kakkosen ykkösen. Ja tää käy niinku sitä peliä aika tarkasti läpi. Et tuli pieniä spoilereita, kun mä lueskelin ennen kuin mä pelasin sen pelin. Lapselle, en tiedä siitä paljonkaan, Avokkini hankki ihan innoissaan. Ja no, en tiedä siitä sen tarkemmin. Joku julkistytöstä kertovi, julkiseksi haluavansa tytöstä kertova juttu. Maaginen suklaapuoti itse asiassa. Kun mä näin tän tuolla kaupassa, niin tää kansikuva vangitsi mun katseen.
Siis kattokaa tota tyttöä. Voiko niinku ton vangitsevampaa katsetta olla ja kattokaa niin suklaata. Ai saatana ku. Tämän lähti mukaan silloin kaupasta heti ja kun tätä luki, niin olihan se nyt helvetti soikoon niinku erittäin hyvä hankinta. Ja vaikka tää onkin tämmöstä ehkä, no miten mä sen sanoisin? No en oikein osaa sanoa sen tarkin, mutta loistava mangasarja. Suosittelen lukemaan niitä, joita oikeesti kiinnostaa ja mangalla ja anime yleensä. Sitten seuraavana onkin toi Magic Knight Ray Earth. Itse asiassa kaveri sanoi, että tää on joku ihan erittäin suosittu mangasarja tai vastaava. Ja kun minä ja Avokin tätä alettiin lukemaan, niin sekin, se oli kyllä ihan pitun hyvä. Täytyy sanoa, että se on ihan pitun hyvä, että suosittelen lukemaan. Ja Monster Hunter Orage. Tää liittyy enemmän näihin Monster Hunter-peleihin, tai just tähän lautapelisarjaan, josta sitten tuli myös, on myös videopelejä tullut, niin se tuli jotenkin, kun tätä lukee, niin tekee mieli alkaa pelata Skyrimia. Naruto, monelle varmaan hyvin tuttu Ninja-mangasarja. Erittäin hyvä, ja edelleenhän se on kesken. Kaikki 64 osa, mikä tähän mennessä on tullut Suomessa, tai suomenkielisenä, niin on meille, ja silleen eteenpäin mennään. Naviluna. Sellainen ihan hauska pieni keiju-tarina. Eipä sen kummempi. Lukekaa jos kiinnostaa. One Piece tosiaan ehdottomasti yksi maailman parhaista mangoista, mitä itse olen lukenut tähän mennessä. Ja rakastan sitä ihan täydestä sydämestäni. Toimintaa, huumoria, kaikkea löytyy ihan niin kuin tasapuolisesti. Sitten on yksi hauska tapaus. Resident Evil. Siitä alkoi tulla mangasarja tässä ihan niinku jonkin aikaa takaperiin. Ja siis mä en tosiaan sanoin, että mä en oo koskaan lukenut ainuttakaan, tai eikö siis en oo pelannut ainuttakaan Resident Eviliä. Mutta mä ihan mielenkiinnosta nappasin toi ykköskirjan mukaan ja kyllähän tääkin niinku toi nappasi siis moni, kaikki nää vaan nappaa niin jotenkin mukaan. Sarjakuvan on piirtänyt toi Naoki Serizawa ja alkuten sanoin tietenkin Capcomilta, että krediittiä annetaan Capcomille hienosta genrestä, ei genrestä, kun toi tuosta pelisarjasta, minkä ne aloitti ja niin, ehdottomasti hankin arvon, että jos Resident Evil ihmisiä kiinnostaa, niin tässä on ehdottomasti semmonen mangasarja, mistä kannattaa aloittaa. Sakura Hime, Avokin juttui, en tiedä. Suukotsara, Avokin juttui, sekin en tiedä siitäkään. Soul Eater, hyvin semmonen synkkämielinen, mutta silti huumorilla varustettu tommonen, voisko sanoa vähän thrillerityylinen toi mangasarja. Kuoleman asekoulusta kertova mangasarja. Että näin. Suosittelen sitäkin, jos yhtään kiinnostaa semmonen, sanotaanko goottimainen kuvailu ja tommonen hyvinkin synkkämielinen juttu. Verenhimoiset vintiöt. Vampyyritarina, mutta siltikin voiko tommoista vampyyrijuttua ottaa vakavasti, kun on noin söpönnäköisiä pikku vampyyreitä? Ei helvetti. Ja siis tää sarja loppui jo, koska niitä oli vaan 3 kirjaa. Mikä kyllä vähän harmittaa, mutta toisaalta se on hyvä, jos saa lyhyen niinku tommosen pikkutarinan. Niin se on hyvä aina sillä lailla lopettaa. Ja sitten on tää Wanted. Itse asiassa toi One Piecein tekijän Eiichiro Odan tämmönen alkuperäisteos, minkä se joskus aikoinaan piirsi ennen One Piecein, ja tässä Wantedissa esiintyi niinku tämmönen niinku esitarina, mistä esiintyi just Luffy ja vähän niinku sen, ei hetkinen, toi ei tuo sen, mutta kuitenkin siis esiintyi Luffy, niin se oli tämmönen esitarina One Piecelle ja muutenkin. Tässä on pari muuta hauskaa pientä sivutarinaa. Tämähän on muun muassa esiintyy One Pieceissä myös, mutta ei ihan tässä muodossa, mutta ne, jotka on lukenut ja tietää sen asian, niin se jääkö siihen. Alrighty, siinähän tää meikäläisen keräily ja muu kokoelma harrastus on tällä lyhyesti esiteltynä. No onhan siellä vielä pelihyllyjen lisäksi on vielä muutama hylly noita leffoja, mutta niitä mä nyt lähden esittelemään. Muuten tässä videossa tulee yli pitkä, tää on muutenkin on helvetin pitkä. Siinä on vielä nopeasti meikäläisen ns. Niin kuin peliseinä. No, ei siellä mitään muuta kuin julisteita. Vitun vilen nörtti, kun
tuntuu olevan ainakin joissain tasoilla mikumminkin. Siellä on Super Mario, täytyy ihan pelaaja-ihmisellä semmonen olla ihan vaan gimmickinä. Siellä vieressä taitaakin näkyy toi Desukonista hankkeen se Ezio-figuurin. En lähde sitä sen tarkemmin esittelemään, mutta kumminkin. Ja tässä oli tää mun pieni kokoelmani ja toi muukin harrastus. Tuli esitelty tämmöisellä, no melko pitkässä videossa, mutta kuitenkin. Se peliarvostelu tulee sieltä sitten, kun saa sen semmoisen kuntoon, että kehtaan sitä pistää näytilleen. Että odotetaan ihan rauhassa. Vien informoin kyllä siitä sitten, kun annan semmoista pientä informaatiota, kun se on tuloillaan. Että te tiedätte, ne jotka oikeasti kiinnostaa, niin tiedätte milloin odottaa sitä. Että eipä tässä nyt sen kummempia tällä kertaa. Minä olen Leguster ja hei peli-ihmiset, pitäkää tää mielessä. Sano, kukurannan nagade, jee mul kiokai ottamats. Sorva, kamide wanai, joni saksei shite inai. Sayonara.